Suomen kesä on saapunut. Sen merkkinä on tietenkin harmaa taivas ja tämmöinen pieni tihkusade. Eduskunnassa istuntokausi alkaa olla myös päättymässä. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että jäisin itse kesälomalle, vaan päinvastoin ensi viikolla tapaan vielä ministeriä ja vien Keski-Suomen ja vähän Suomenkin asioita eteenpäin. Mun mielestä nyt on hyvä aika perehtyä myös näihin tuleviin valiokuntiin ja politiikan sisältöön, eli istuntotausta huolimatta itse en jää vielä lomalle. Täytyy toki myöntää, että pidän kesällä 3 viikkoa lomaa. Aion silloin osallistua paitsi Keski-Suomen loistaviin tapahtumiin, niin ihan vaan rentoilla ja varmaankin lueskella. Nyt on jäänyt paljon hyviä kirjoja lukematta, mitä pitäisi lukea, niin niihin myös aion perehtyä. Ja mitä sitten tuolla törmätäänkään Jyväskylässä tai Keski-Suomessa, niin nykäse hihasta ja tuu kertomaan omat terveisesi, niin laitetaan asioita eteenpäin. Tältä osin myös Noin viikon könttä jää kesätauolle. Löydät kaikki vanhat jo kuvatut jaksot YouTube-kanavalta. Ja sitten syksyllä palataan, kehitetään konseptia taas vähän eteenpäin ja pääset mukaan tänne Arkadianmäelle ja politiikan syövereihin. On ollut tosi mielenkiintoinen kevät ja alkukesä. Ole yhteyksissä, laita viestiä ja ennen muuta, kun tavataan, niin moikataan. Hyvää kesää!